Se on niin hieno. Tuli postissa tänään. Samsung Galaxy S. On se hieno. Nämä on kaikenlaista. GPS, Wi-Fi, Social Hub, Android, AMOLED-näyttö ja kaikki. Enpä tiedä, onko akku ladattu. Laita päälle vielä. Puretaan pakkaus. Kauppana. Pikkasen halvempi kuin iPhone. Oho. Ruotsinkieliset käyttöohjeet. Suomessa käyttöopas. Kiinnostaa vain, että voiko sen heti pistää käyntiin. Akku on ladattava ennen kuin puhelinta käytetään ensimmäisen kerran. Ui perkele. Mä olisin heti halunnut sen käyttää. No, katsotaan mitä täällä on. Tää on tämmöset. Mä en tiedä mitkä nää on. Nää on varmaan jotkut. Näyttää vähän kynttilöitä tai joulukuusen korista. Tämähän on laturi. Tässä on tämmönen mini USB-laturi. Tää on kätevä. Kohta kaikilla on tämmönen. Kohta mäkin käytän sitä. Täällä on näköjään akku. Tää on sitten USB-laturi. Mä aloitan siitä, että tää on Google, with Google, Samsung, Android, Social Hub, Wi-Fi. Tässä on 3G kanssa, tässä on kaikkea. Katsotaan. No aukaistaan se. Tää on muovia. Ei oo metallia. Laitetaan akku. Tosta. SIM-kortin. Saako tänne? Tonne saa muistikortti. Hieno homma, bueno. Laitetaan akku paikalle. Alkaa pyörimään tällainen video. Tekis mieli kyllä ottaa käyttöön, mutta sanottiin, että akku pitää ekaksi laata. Mutta mä otan kuitenkin ton suojamuovin tuosta pois. Nää on aina tyhmiä. Saako? Noin se lähti pois. Ja siinähän meillä on Media Scanner running. Sweep glass to unlock. Kello on vähän väärässä. Toihan on ihan väärässä toi kello. Tämmöstä mä oon aina halunnut. Akussakin on virtaa. Mä kyllä veikkaan, että tää on ladattu. Pitäisikö tää nyt ladata vai ei vai ottaa mukaan? Nimeltä mainitsemattomasta T303 Terminator-puhelimesta. Vai mikä muu on. Jokainen saa ottaa sen palvelimen, mikä huvittaa. Mä otin tän. Tää oli hyvä siitä, että täällä soitin tänne puhelinpalveluun, niin kesti 30 sekuntia, niin siellä vastattiin. Joskus joutunut johonkin toiseen DNAlle vaikka jonottamaan 1,5 tuntia, mutta siitä on kyllä monta vuotta. No niin, nyt on kortti pydessä. Virrat päällä. Näyttää hyvältä. No. Samsung S, Galaxy S. Se vähän värähti. Nyt meillä on tässä 3G-liittymä. Mennäänpä nettiin katsomaan videoita. Osittain mun tekemään. Täällä pistää tuosta playtä. Sehän lähti, se näköjään kääntyy. Itsestään toi näyttö. Katsotaan miten toimii. Tää on aika hidas yhteys. Tää on se hita. Mut siitä se lähti. Tää on ihan kiva. No se vähän päästä eteenpäin. No ihan hyvin lataa. Swipe. Mä haluan kokeilla tuo swipea. Opi swipe nopeasti. Aloita koskettamalla tästä. Swipe. Noniin. Kirjoitetaan tohon vaikka. Mä kirjoitan siihen, että moi. Mikä Jyrki. Noin, eli se löytää näin hyvin. Eli yhden kirjaimen saa
peräkkäin 2 kertaa sillä tavalla, että pyöräyttää vähän siinä kohdalla. Eli tosta B-A-N-A-A-N-I. Banaani. Aika ovela. Aika ovela. Aika ovela. Se ei näköjään välilyöntiä mulla saa. Ilmeisesti sana kerrallaan pitää nyt kuitenkin pärjätä. Välilyönti. Välilyönti. Tää on aika kiva. Mä rupean käyttää tätä. Sitten kaikki ihmettelee. Kokeillaan mitä se ehdottaisi hilavitkutti. Hiljattain. Ei tehnyt hilavitkutin. Mutta siis tää on hieno juttu. Siis tää on nyt jotain semmoista uutta mun mielestä, mitä niinku kannattaa. Mä tykkään. Täällä voi niinku elvistellä. Täällä voi päteä. Joo. Elikkä en mä tiedä, mä tykkään. Hankkikaa jos tykkää. Halvempi kuin iPhone. Kivempi. Mä tykkään. Moi moi.